Tänään asennetaan tähän meidän sähköpyörään uusi keula. Morjesta. Mä oon aikaisemminkin puhunut, että tässä meidän sähköpyörässä on alun alkaenkin ollut vähän pilipali toi keula ja etenkin niin kuin kylmässä säässä sen jousto-ominaisuudet häviää likimain kokonaan ja muutenkin se on vähän niin kuin vempula. Se antaa periksi, etenkin nyt kun sillä on aika paljon ajettu, niin tässä on semmoiset muoviholkit, jotka vois kyllä huoltaessa vaihtaa, mutta mä ajattelin, että pistetään tähän astetta parempi ilmakeula. Lähdetään liikkeelle irtomalla tietysti kiekko ja kaikki varusteet, jotta se keula lähtee siitä pyörästä irti, eli valot, tämä keulan etälukitus, jarrut luonnollisesti ja miksei myöskin tämä lokari, vaikka se nyt onkin kokonaan keulassakin. No niin, nyt meillä on keula koko lailla pelkältään ja nyt löysetään nämä stemmin pultit, jotta keula pääsee sujahtamaan kaulaputki siitä välistä, mutta oleellinen pointti on nyt sitten tämä top cap, mikä tämä on tämä korkki täällä päällä. Sehän tätä asetelmaa niin kuin tässä pitää kasassa enää. Eli kun me tätä lähdetään aukaiseen, niin pitää tältä alta kiinni. Ja nyt se lähtee sitten ehkä haarukka putoo. Tässä kun tämä top capin ottaa pois, niin tuosta näkyykin nyt, että toi kaulaputken pää on alempana kuin tämä stemmin yläpinta. Ja se on sitä varten, että tämä laakariasetelma saadaan kiristettyä sillä korkilla. Muutenhan, jos se kantaa tuohon kaulaputken päähän, niin se ei kiristy. Eli sen pitää olla 3 milliä lyhyempi kuin tämä koko setti. Jos sä esimerkiksi muutat tätä korkeutta ja mittaat sen tässä niin kuin paikallaan. Nythän me voidaan mitata tästä vanhasta haarukasta, jos me halutaan vaan saman mittainen. Mutta nyt tämän pitäisi lähteä, eli ohjaustanko pois. Ja nyt se keula siitä lähtisi putoamaan. Eipä lähde, tarvitaan pieni napautus. Kumipäisellä tai muovipäisellä vasaralla, niin nyt lähtee tuleen alaspäin. Näissä on hyvä pitää järjestys. Tietysti näillä korkerenkailla nyt sinänsä on väliä, mutta että sen jälkeen mitä osia täällä on, niin pistetään tuohon pöydälle oikeassa järjestyksessä, niin me tiedetään sitten kasatessa laittaa ne päinvastaisessa järjestyksessä. Ruostetta täällä nyt ainakin on, eli laakari saanut kosteutta oikein mukavasti. Aika hurjan näköinen. Ja tältä alapuolelta ei lähdekään suosiolla kuin tää laakari. Tässä on sitten vielä toi alakoolinki, jota tuossa uudessa kellossa ei tule mukaan, eli tää pitäisi saada tästä pois ehjänä. Tässä vaiheessa nämä osat putsata rauhassa. Kaikki vanhat rasvat ja ruosteet pois, niin ne on sitten, jakka lähdetään kasaan uutta keulaa paikalleen, niin meillä on puhtaat osat valmiina. Nämä on sentään ehjiä kaikki osat, ettei nää muuta kuin ruosteessa ja ryytynyt ja likaset. Olisi tarvinnut useammin aukasta, niin olisi pysynyt ruosteet poissa, kun pistetään uudet rasvat ja putsaa. Mutta parempi myöhään tietysti, kun ei vie mitään paikkaa ja trikki tosiaan. Putsataan nyt tääkin. Vaikka me tätä keulaa nyt tässä olla käyttämässä. Siihen on jo syöpynyt ylälaakarin kohdalle paikka, joo. Mutta me tosiaan tarvittaisiin tästä sitten tämä koolinki. Ja se on nyt sitten yksi niistä hommista, johon tarvittaisiin erikoistyökalu tässä, jota minulla ei ole. Tässä on useampikin työvaihe, jossa pitäisi erikoistyökaluja olla, mutta katsotaan nyt kuinka pärjätään. Tämä on kyllä ollut ruotoinen tämä ylälaakari. Eli näähän meillä jää tänne paikalleen nämä laakareiden toisen puolen pesät. Putsataan vaan ne valmiiksi.
Eli tämän alakoolin irrottamiseen on olemassa semmoisia ulosvetäjiä, jotka tavallaan lyö kyntensä täältä 3 kantilta ja vetää sitä tätä kaulaputken päätä vasten pois paikaltaan. Eli se on todella tiukassa. Tämä voisi olla myös niin sanottu split ring, joka on siis halki, jolloin se ei ole niin lujassa tässä putkessa istutettu, mutta tämä nyt ikävä kyllä ei ole sitä. Eli meidän pitäisi, kun ei sitä ulosvetäjää, niin kitkutella se vähän kerrassaan ehjänä pois, koska me tarvitaan sitä siihen uuteen keulaan. Tässä on tämmöiset pienet kolot tämän alla molemmin puolin, jos tästä voi niin kuin vanhalla ruuvarilla yrittää vähän kerrassaan avittaa. Tuossa kohtaa loppuu tämä istutuksen levennys ja sitten se lähteekin jo pois, kun saadaan se ensimmäinen sentti tulee. Täytyy pistää ruuvipenkkiä ja ottaa vähän voimaa käyttöön. Mennään tuonne kylmälle puolelle. Nyt siinä on pieni rako jo, ehkä milli. Kyllä. Ainakin tässä tapauksessa kyllä tosi tyrnää tekoa, ettei kyllä ihan hevi hajoo. Tässä on toinen kumireunas, joka ilmeisesti on nyt niin kuin ajatus, että se on vähän niin kuin tiivisteenä, ettei se päästä vettä laakeriin. Mikä kyllä oli toiminut, eihän siellä ollut alalaakerissa. Mutta se nyt vähän kärsi tästä operaatiosta, mutta kyllä tämä muuten sinänsä ehjä on. Tuossahan se laakeri vierii tuossa kohtaa. Seuraavaksi olisi sitten vuorossa kaulaputken katkaisu oikeaan mittaan tästä uudesta keulasta. Se on sitten varmaan tämän projektin tärkein homma siinä mielessä, että sen pitää mennä oikein. Jos sä katkaiset sen liian lyhkyiseksi, niin se on siinä sitten. Eli se on 217 milliä. Ja mä tein tämän mittauksen juuri tässä vaiheessa sen takia, että nyt ei kummassakaan keulassa sitä alakoolia paikallaan, koska sehän heti heittäisi jo monta milliä, jos se olisi jommassa kummassa. Eli nyt nämä on niin kuin vertailukelpoiset lukemat. 217 niin kuin tuossa kohtaa. Varmistetaan nyt vielä. Tämä tosiaan ei saa mennä väärin. 217. 217. Ja tässä kaulan katkaisussa on sitten seuraava erikoistyökalun paikka, jota sitäkään ei ole. Eli se pitäisi saada niin kuin kohti suoraan siististi poikki ja oikeasta kohtaa. Ja on olemassa sellaisia ohjureita, jotka sä pistät tuohon ruustukkiin ja tämän siihen, niin sitten se sahaus jälkeen rautasahalla siis vaan tuosta sahataan, niin tulee suoraksi. Sitten vaan viilalla viimeistellään. Mulla ei sitä ohjuria ole, eli se menisi ihan käsivaralta, jos rautasahalla lähtee tekemään. Ajattelen kokeilla sitä toista vaihtoehtoa, eli tämmöistä putken katkaisijaa. Näitähän on siis ihan tämmöisiä niin kuin putkimiehen versioitakin, mutta kun ne on tehty kupariputkelle, niin ne ei välttämättä ole tarpeeksi järeitä. Toki tämäkään ei ole nyt kuin alumiinia, että luulisin, että menee. Tämä kyllä on pyöräkäyttöön tehty syklus nimeltänsä. Kokeillaan tällä. Eli siitä sitten vaan toi terä kiristetään meidän merkkiviivan kohdalle. Oho, no kappas. Aika siisti. Tässä hommassa, jos missä on nyt sitten puhtaus vähintäänkin puoliruokaa, eli vaikka ei tässä nyt mitään sahauspuruja tullut, niin kyllä tästä nyt tietysti jotain pieniä metallinsiruja irtoaa, ja varsinkin jos se katkaiset rautasahalla, niin
erittäin tärkeää pitää paikat puhtaana. Sä et halua näihin laakereihin ja rasvoihin sekaan sitten sitä metallijauhoa. Eli jos sä katkaiset tämän sahalla, niin tää täytyy viilalla pyöristää nämä reunat, mutta tästä tuli kyllä niin siisti, että mun mielestä ei tarvitse mitään. Sitten seuraava erikoistyökalua vaativa homma, jota ei ole sitäkään mulla. Tämä laakerin alakooli pitäisi istuttaa sitten tähän uuteen haarukkaan, joka on yhtä tiukka sovite kuin siinä edellisessäkin. Eli meidän pitäisi saada se niin kuin lyötyä tuonne pohjaan. Alkumatka menee hyvin, mutta se toppaa tuohon. Mutta mä ajattelin lyödä sen ihan tämmöisellä sopivan paksuisella rautaputken pätkällä, joka koskee kyllä siihen kohtaan, missä laakeri ei vieri, eli sen takia niin uskaltaa siihen lyödä, mutta voidaan me nyt pistää siihen vähän jotain pehmikettä väliin. Niin. Pikkasen vielä. Noin. Sitten vielä yksi homma, mikä pitäisi tehdä ennen kuin päästään kasaushommiin, niin käpyn asentaminen tuohon kaulaputkeen. Tässä vanhassa keulassahan sellainen tuolla on syvyydessä 13 milliä. Ja uuden keulan mukana tuli kyllä uusi käpy, eli tätä ei tarvitse täältä pois ottaa. Jos sen haluaisi pois, niin se ei liiku kuin yhteen suuntaan, eli täältä lävitte alakautta sitten pois. Mutta haaste on saada se suoraan tuohon, ja siihenkin on taas erikoistyökalu, jota mulla ei sitäkään ole. Kokeilen tehdä tämmöisen erikoistyökalun, eli M5-pultti, iso aluslevy, siihen kuumaliimalla mutteri päähän ja toinen aluslevy. Sitten meillä olisi niin kuin isompi tasainen alusta, johonka lyödä ajatuksella, että se ei lähtisi niin helposti keikuttaa sitä pulttia ja sitten sitä käpyä vinoa. Eli tässä tämä nyt on, kierretään se nyt koko kierteen mitaltaan tuohon käpyyn. Sitten vaan ruvetaan pistämään osia pakettiin, eli ensimmäiseksi vähän rasvaa pohjalle. Sitten joka paikkaan rasvaa, niin se pitää sitä kosteutta vähän loitolla. Eli pohjimmainen laakeri siihen ja sitten tänne. Pistetään nyt valmiiksi tuohon yläpuolellekin. Alapuolelle ei tullut muuta. Sitten ohjaustanko kuinpäin tää nyt tähän tuli. Tämä menisi letku oikealta puolella. Tässä nyt sen verran kiinni, että asettelma pysyy kasassa. Pitää koko aika pitää tuolta alhaalta, että ei pääse mikään putoon. Eli kiristetään varovasti. Sen verran asetelma lähtee tiukkeneen ja ei saa laakeri mennä liian tiukaksi. Ei tarvitse edes keskittämistä laakesta kohdalleen. Temmin pultit vielä momenttiin. Jep, eli keula olisi siinä, mutta nyt sitten vietää murheenkryyni, eli lokarit ja valo, johon tässä keulassa nyt sitten ei ole kiinnikettä niin kuin tuossa vanhassa oli. Mä hommasin niin kuin näitä aisoja varten tämmöisen setin SKS:ltä, että saadaan nämä aisat tohon.
Mutta tuohon täytyy nyt rakentaa jokin panta tuohon kaareen, millä me sitten laitetaan tuo lamppu ja lokari ikään kuin näin. Vähän vielä vaatii lokarit viritystä. Mutta se on ehkä sivujuonne koko projektia ajatellen. Nyt meillä on ilmakeula pyörässä, ei muuta kuin säätöjä hakemaan. Siitähän meillä on ihan oma videonsakin. Kiitos kun katselit tämän videon. Laita peukku, jos tykkäsit, että oli hyvä homma. Nähdään taas ensi viikolla. Moi moi! No nyt sitten jäi yli tämmönen yksi kierrejousekeula. Tai voisi oikeastaan vielä käydä lävitse niin kuin huoltomielessä, että miten sellainen homma tehdään, vaikka mä nyt en laita tätä enää kukaan pyöränsä.